Näiden kuvien myötä oikein mainiota perjantai-iltaa ja tervetuloa Ruuturheilun suoraan lähetykseen. Liigastudio on tänään täällä Helsingissä, Helsingin perinteikkäässä vanhassa jäähallissa, kun IFK ja JYP kohtaavat tässä todella mielenkiintoisessa näytelmässä. Panokset ovat tähän iltaan kohdillaan. Se on päivänselvä asia, kun suuret ja mahtavat liigaseurat kohtaavat. Tähän aluksi, hyvät katsojat, on pakko kertoa sellainen fakta, että tässä vieressäni piti olla Ari Wallin asiantuntijana, mutta jostain kumman syystä Arskan kanssa tänne saavuin samaan aikaan hallille, mutta sen koommin ei ole miehestä havaintoja kuulunut, mutta koitetaan pärjätä nyt ilman Arskaa tämä lähetys ja mennä sen mukaan. Olli, kuuluuko? Kuuluu kyllä. Kuuluuko täältä koppikäytävältä? Joo, kuulen. Mä oon täällä vielä. Missä sä? Halo. Nyt tuo Atu tuli. Odota oli hetki. Jaha. Terve Atu. Morjens. Hei, semmonen homma. Mä tuossa katteluun vähän peliohjelmia ja tässä tapahtuu semmonen homma, että Heiskasen Miro lähtee olympialaisiin ja teillä avautuu siinä yksi kiekollisen roolin puolustaja, oikein jämärä puolustaja. Niin jos mä kerran vielä vetäisin kuule skrinnarit niin sanotusti kiinni ja lähtisin paikkaan vähän Miroa tuohon vielä puolustukseen. Joo, mä ajattelin, että ajattelin kyllä sellaista, että sä oot aika fyysinen puolustaja, ollut semmoinen kuva mulla susta niiltä vuosilta, mutta nyt musta näyttää, että sä aloit jo ulkomuodoltakin muistuttaa fyysistä puolustaja, että ehkä ne ei nyt täsmää. Eli ei tällä kertaa ilmeisesti ei tullut paikkaa rosterissa, vaikka näytöt on ollut sen mukaiset kyllä noissa pihapeleissä, että olisi voinut pikkusen vielä kikkailla, mutta ehkä te pärjäät ilman mua kumminkin tällä kertaa. Kyllä se fyysinen pakki, se me tarvitaan, että no. Me näitä kiekollisia pakkeja riittää. No niin, no. Mä rupeen semmoista fyysisen pakin roolia kumminkin asettelemaan, mutta jos mä nyt tämän pelin ajaks menin tuon yläkertaan vielä ja Olli, mä tuun yläkertaan sittenkin, jatketaan siellä uudestaan keskustelua. 8.